Moi, tänään me pelataan Outlast. Onks tää Outlast? On Outlast Trials. Mulla ei oo mitään hajua millainen tää peli on. Mä en oo ikinä pelannut näitä. Mulla on se käsitys, että tää saattaa olla ehkä vähän jännittävä. Ja mä en oo ikinä pelannut jännittäviä pelejä, joten katsotaan tuleeko tästä yhtään mitään. Voi olla, että tästä ei tule yhtään mitään. Voi olla, että tää video ei tuu mihinkään julki. Mä en tiedä, katsotaan tuleeko tästä. Mä en tiedä, uskallaks mä mennä itse tonne peliin vai jääks mä vaan tonne johonkin valikkoon, koska mua jännittää. Mut katsotaan. Mä sain semmoisen käsityksen, että tässä on multiplayer. Mä en tiedä, pystyykö tätä pelaamaan myös yksin, koska mä ajattelin, että tällä hetkellä ehkä olisi parasta kokeilla yksin. Mutta katsotaan. Kunhan tää tästä vaan latautuu, niin ehkä me saadaan vähän kiinni, että mitä tässä tapahtuu. Tässä näyttää olevan aika pitkä alku. Ja nyt tapahtuu jotain. Katsotaan. Mä en oo siis ikinä pelannut Outlastia tai mitään tän tyylisiä pelejä. Mä oon vaan kattonut, kun muut pelaa kauhupelejä. Ja nyt sit mä ajattelin, että mä voisin kokeilla, että onks musta näihin. En tiedä mikä ihme tarve tuli kokeilla, mutta jos ei kokeile, niin ei ikinä tiedä, että nauttiiko näistä itse vai onks vaan parempi, että katsoo kun muut pelaa. Ja sit mä ajattelin, että jos tästä tulee nyt kelvollinen, että vois julkaista, niin olisi ihan kiva, että jos tää vaikka tuottaa jollekin iloa, niin se on kiva. Mut katsotaan tuleeko tästä yhtään mitään. Ja kuten huomaan, tää menee vaan nyt tämmöiseksi pulinaks. Mutta joo. Näyttää aika raalta. Okei. Ollaanko missään sairaalassa nähtävästi? Näyttää tosi kivalta. Mä en muuten hirveästi kattonut edes asetuksiakaan, että mitä tuolla oli. Yleensä mun englanti on hyvin vaihtelevaa, mä tykkään pitää tekstit päällä, koska sit saa paremmin käsityksen, että mitä pitää tehdä. Niin pitää katsoa ehkä jossain vaiheessa. Et onks tässä tekstit vai pitääks ne laittaa päälle? Okei. Eli meidät on viety nyt johonkin tilaan. Tää ei näytä hirveän kivalta paikalta. Okei, me saatiin joku aine. Suoraan silmään. Tai suoraan naamaan. Mut hei, tekstit on. Tais muuten olla äsken itse asiassa päällä, mutta mä en vaan kiinnittänyt huomiota, koska mä yritän vaan keskittyä siihen, että mua ei jännitä niin paljon tää. This is a collection of your public records, along with the investigatory information about your private life. Well, you've got some secrets, don't you? Naughty. As the restraints make a signature impossible, please acknowledge that you consent to these collections. Thank you. Not bad looking, to be honest. If you go for that type. Well, I ain't never been that picky. I just hate seeing their eyes. Ja sit se on aina silmä. Mä en tiedä mikä siinä on. Mut aina silmiin. Eli tosiaan, tervetuloa The Outlast Trials. Susanna pelaa. Susanna, joka ei oo ikinä koskenut yhteenkään kauhupeliin. Mä oon vaan katsonut, kun muun muassa Kaseo Markiplier pelaa. Niin katsotaan,
Voi olla, että mä en uskalla edes pelaa tätä, mutta ei sitä ikinä tiedä. Eli hahmojen luonti, mulla meni tähän yleensä koko päivä. Mutta ei käytetä tähän nyt sen kummemmin aikaa, otetaan tosta vaan joku, otetaanko naishahmo, tehdään naishahmo tästä näin. Eli tommonen face ja millaiset hiukset me laitetaanko jotkut oikein slate. Näyttää hyvältä. Ja ääni. Greetings. Hi. Mä sanoisin, että toi on hyvä. Mut se meni yllättävän nopeasti. Nyt me herätään. Jostain tosi mukavalta näyttävästä paikasta. Ei mitään hajua, mitä meille on tehty täällä. Ja siellä on heti nukkeja vastassa. Tätä mannekiinei, mutta mä en tiedä. Senssit tuntuu aika hyviltä heti alkuun. Mä sanoisin, joo. Mä meinasin säikästä jo omaa varjoa. Ja mä en tiedä, nyt vaan lähdetään johonkin, koska jos mä jään tähän paikalleen, niin mä en uskalla liikkua mihinkään. Ja tosiaan mä en oikeasti voi painottaa tarpeeksi sitä, että mä en oo ikinä pelannut näin jännittäviä pelejä. Mä oon siis aina vaan pysynyt jossain ajopeleissä ja toimintapeleissä. Oon mä joskus kokeillut noita zombipelejä ja yllättävän paljon pelannutkin niitä. Ja niissäkin on tullut välillä jotain säikäytyskohtia. Onneksi se oli lukossa. Mut sitten mä oon hyvin säikky, niin mä aina pelkään näitä. Siis mua pelottaa katsoa jopa kauhuleffojakin. Koska mä säikyn niin helposti. Ja tästä saa Night Visionin päälle. Night Vision consumes battery power. Okei, eli se käyttää siitä battereita. Ja mua jännittää jopa noi edessä olevat mannekiinit niin paljon, että mä en tiedä uskallanko mä mennä eteenpäin. Ja siis mua jännittää, mua pelottaa pimeys, mua pelottaa nuket. Ja mua itse asiassa jännittää kaikki mahdollinen. Mua jännittää hämähäkit, mä pelkään ahtaita paikkoja, mä pelkään korkeita paikkoja. Mutta jos mä katson maahan, niin mua ei ehkä jännitä niin paljon. Mä en tiedä mikä tää paikka on. Okei. Napit tuntuu aika yksinkertaisilta. X:stä se menee yli. Vasemmasta tatista se liikkuu hyvin yksinkertaista, että napit tuntuu tällä hetkellä helpolta. Mulla menee siis alkuun hyvin paljon aikaa siihen, että mä vähän totuttelen, että mistä mikäkin nappula tekee mitäkin. Ja hyvin paljon aikaa menee siihen, että mä käytän yllättävän paljon aikaa tuolla asetuksissa, että mä katson kaikki säädöt valmiiksi, mutta nyt mä en viitti käyttää siihen niin paljon aikaa. Mä haluan vaan aloittaa tämän pelin. Että päästään eteenpäin. Ja tässä on siis stamina. Tietty määrä stamina, ei ole loputon stamina. Ja ei näytä hirveän mukavalta paikalta. Ja tää nyt siis nähtävästi alkoi näin, että mä oon yksin täällä. Mä jotenkin luulin, että olisi ollut joku valikko, mistä mä valitsen, että pelaaks mä yksin vai kavereiden kanssa, kun mä ymmärsin, että tai ainakin tossa luki. Kuka tuo sisällä on? Tossa luki, että kavereiden kanssa tätä vois pelata. Mutta nyt tää vaan alkoi näin. Että mä oon yksin täällä ja nyt musta tuntuu, että mä haluaisin kyllä pelaa jonkunkaan mieluummin tätä. Koska tää tuntuu aika jännittävältä. Okei, nyt mä vaan avaan ton oven ja mä ja kuten näkee, on mennyt hyvin kauan tässä jo alussa, että mä pääsin tähän pisteeseen. Ja nyt tää vaatii aika paljon, että mä uskallan tähän liikkua näinkin paljon. Mut hei!
yllättävää, mä oon päässyt näinkin pitkälle. Mä luulin, että kun mä pelaisin joskus kauhupeli ensimmäisen kerran, niin mä en uskaltaisi poistua siitä valikosta, että mä oikeasti vaan jäisin sinne ja mä en tekisi yhtään mitään. Mikä toi ääni on? Miksi täällä itkee joku vauva? Maybe the most destructive thing you've done to the world. Okei. You have to release the past in order to embrace the future. Abandon your birth. Joo. Eli valot meni kiinni tästä huoneesta ja... Joo. Miksi täällä tuli näin pime? Selvä. Eli se oli semmonen paikka. Tää ei näytä hirveän mukavalta tää talo. Musta tuntuu, että mä en haluis viettää täällä nyt hirveästi aikaa. Mut mä en tiedä mitä tässä pelissä edes kuuluu tehdä. Mä toivon, että täällä ei oo hirveästi pusleja. Koska ensinnäkin mä en oo hirveän hyvä niissä. Ja sitten jos se peli on vielä jännittävä, niin mä en tiedä, miten mä pystyn keskittyä siihen oikeasti, että mun pitäisi tehdä jotain ihmetehtäviä. Mä toivon, että mun pitää vaan selviytyä ja juosta johonkin korkein, niin kuin enimmäkseen, että mun pitää vaan juosta johonkin ja selviytyy. Toivottavasti mä saan vaikka jonkun aseen, millä puolustautuu. Joo. Katsotaan. Eli tuolta aukesi nyt ovi. Mä oletan, että mun pitää mennä tonne. Mannekin vähän näytti siltä, että joo, tohon suuntaan vaan. Mä en tiedä. Niin, tässä on juoksu ja kävely. Ympyrästä pääsee sitten crouchaa ja... tosi kiva. Kerätään tuolta joku mukaan. Joo, eli... Tällä mä voin sitten nähtävästi ladata tuon mun vision patterin. Ja miten tää inventory toimii? Mä en oo itse asiassa varma. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Miten mä saan nyt sen? Night Visionin käyttöön. Please. Voisiko joku kertoa miten se tulee? Se oli... Joo, se oli 3. 3 jos tulee Night Vision, koska mä veikkaan, että mun pitää sitä tässä tilassa käyttää. Niin, ja sitten tässä oli tosiaan vielä toi patteri, eli se ei toimi loputtomasti, vaan mikä toi ääni oli, please? Mä en haluu. Kun mä en oikeesti, Pitääks mun vaan tätä pullaa? Okei, no niin, eli... onks tää nyt joku, että mä vähän niinku tutustun johonkin juttuun? Mä en tiedä, onks tää jotain menneisyyteen liittyvää vai mikä tää on, mutta tosi kiva sisustus. Täällä on selkeästi jotain tapahtunut. Ja hei, mikä tää on? Onks tää nyt patteri, eli mä voin ladata mun Night Visioni? Joo, se tuli täyteen. Mä voin mennä näistä siis... Mä voin mennä näistä siis läpi. Mut mä en tiedä, haluuks mä mennä tälle puolelle, koska tosta joku juos just ohi. Ja mä en tiedä, täällä on siis kuuma. Ja mulla on toi tuuletin tossa mun lähellä. Se voi olla, että ihan jo pelkästään tän lämmön takia mun kädet hikoilee. Tai sit ne vaan hikoilee, koska mua pelottaa niin paljon. Ja... Yksi vaihtoehto olisi ollut, että mä olisin laittanut kuulokkeet heti päähän. Mut mä en pystynyt siihen tällä kertaa. Ehkä joskus myöhemmin, joskus tulevaisuudessa, jos näitä nyt innostuu pelaamaan, niin mä voin kokeilla sitä, että mulla on myös kuulokkeet päässä. Mä tiedän, että... mitä täällä tapahtuu, mitä mä teen, kuka toi on? Mitä? Mä olin aika lähellä sitten kuolemaa ja nyt mä tarvin lääkettä ja mistä mä sitä löydän? Täällä on First Aid Kit. Nappaan sen ja käytän R2. En vielä kerennyt dodea. Mutta niin mitä mä olin sanomassa?
että kun käyttäisi kuulokkeita, niin tästä kokemuksestahan tulisi paljon erilaisempi, tästä tulisi paljon jännempi. Nyt mä menen kaiuttimiin äänillä, mutta moniin säikky, niin musta tuntuu, että nääkin on ihan tarpeeksi nyt. Varsinkin tähän ekaan pelikertaan. Että mä joskus varmastikin tuun kokeile kuulokkeiden kanssa. On kuullut, että jotkut nauttii eniten, että on kuulokkeet päässä. Äänet täysillä, on pimeä huone. Nyt mä pelaan päiväsaikaan, täällä on valosaa. Ei kuulokkeita, mutta äänet on kuitenkin sen verran kovalla, että saa sen täyskokemuksen tässä mukaan. Ja sitä piti sitten painaa pohjaan. Mä en tiedä, haluuks mä avaa tätä ovea, koska mä tiedän, että tuolla on joku, joka odottaa mua. Esimerkiksi se äskeinen hahmo. Niin, katsotaan. Mua ei ole ikinä pelottanut näin paljon, mutta mun on varmaan vaan pakko mennä tänne, että mä pääsen eteenpäin. Tänne on tullut valot takas. Okei. Se on mun mielestä helpottavaa, että täällä on valot päällä, koska mä en halua olla pimeässä. Ja mä en tiedä, miksi nämä alkoi nyt itsestään täällä liikkuu. Mutta tänne päin vaan. Joo. Jes, mä oon nyt jossain aulassa. Mä pystyn piikkaa. Kurkata. Mä en tiedä, onko tää hyvä idea, että mä pystyn näin vaan kurkkiin johonkin. Tuntuu vielä pahemmalta. Mä oon muuten samassa aulassa. Mä oon tehnyt vaan tommosen kunniakierroksen tuolla. Ja oletan, että sitten tähän suuntaan. Ihan Miksi mun pitää juosta? Mä en halua katsoa taaksepäin, mutta mä nyt juoksen. Kai joku mun perässä oli. Mutta mä en jää ottaa siitä selvää. Koska mä en halua tietää, oliko siellä joku. Ja sit yksi, mitä mä toivon, että tässä ei olisi, niin se, että mun pitää koko aika mennä johonkin piiloon. Mä oon nähnyt, anteeksi, mä oon nähnyt hyvin paljon niitäkin kauhupelejä, missä juostaan karkuun, mennään piiloon, sit sun pitää odottaa, että se menee johonkin se, ketä sä nyt pakenetkaan, ja sitten pitää vaan, täällä on haida. Et sun pitää justiin sit odottaa, että koska sä voit jatkaa sun matkaa ja sit sun pitää mennä johonkin kaapeihin tai pöydän alle piiloon sun muuta. Niin mä toivon, että tässä ei olisi hirveästi sitä. Mä laitan kyllä nyt nämä ovet kiinni. Mä veikkaan, että niistä olisi jotain apua. Ja mä tiedän, mun pitää mennä tohon huoneeseen, mutta mä en oikeesti haluais mennä sinne eteenpäin. No mut mä laitan mun Night Visionin ja nyt se on täynnä. Joo, nähtävästi. Mä nyt vaan avaan nää ovet. Mun on pakko mennä. Miksi te katsotte mua? Hei. Tää ei vois olla yhtään creepimpää. Mä vihaan nukkeja, mä vihaan omena. Saatiin jotain välipalaa siis. Ei näytä hirveän mukavalta. Okei. Ouch. Nyt mä tarviin lääkettä. First aidin jostain. Mistäköhän mä sen löydän? Suoraan käteen. Mä oletan, että mun pitää mennä tähän dogi! Super wuffe. Ihana.
Kunpa nää kaikki ois vaan jotain söpöi eläimiä. Toi ei näytä hirveän söpöltä tää. Mutta joo, olispa paljon kivempaa, jos ne ois jotain eläimiä, nää kaikki mannekiinit. Ihan oikeesti. Mä en tiennyt, että sä liikahat. Mä yritän olla valmis ihan kaikkeen, että kaikki yrittää saada mua hengiltä ja kaikki yrittää vaan säikyttää mua, mutta... Joo, eli... Mä en tiedä kuka tuolla on, kuka täällä oikeesti odottaa mua. Mä oletan, että toi liikahtaa ihan just. Tai mä nappaan tän patterin tästä. Joku näistä liikahtaa ihan just ja tulee mun päälle. Nyt vaan äkkiä lataan tän ja mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Ei, miksi mä tein noin. Mulla on nappulat ihan sekaisin. Mä en tiedä oikeesti. Saanko mä tän auki? Sain. Helpottavaa. Nyt mä pääsin ulos. Ja... Joku täällä liikkuu. Näks mä paremmin? Näen paremmin ilman night visionia. Elikkäs... Okei. Okay. Me ollaan ulkona. Kokeillaan tätä. Mitä tää tekee? Avaa meille oven. Mahtavaa. Ja mä en todellakaan tiedä vieläkään, että missä me ollaan. Näyttää joltain hallilta. Onks tää joku koe? Pitääks mun tästä jotenkin suoriutuu? Ja night vision päälle. On. Okei. Elikkä. Toi on just sit tämmönen, että mennään nyt vaan hipihiljaa ohi. Ainakin toistaiseksi selvittiin. Kuuleeko nää oven omaamiset? Ei kuulu. Hyvä, okei. Okay. Ehkä selvittiin tästä. Ja nyt me ollaan muuten. Me ollaan nyt sisällä. Samassa paikassa. Ja... Pitääks mun nyt vaan juosta tänne? Okei. Okay. Joo. Se ei ehkä mennyt ihan niin kuin mä ajattelin, mutta joo. Mulla ei oo siis vielä mitään, millä puolustautuu. Mä toivoisin, että mä saisin jonkun veitsen tai vaikka ihan jonkun kunnon pistoolin. Koska tää tuntuu niin hirveältä, että mulla on pelkät nyrkit. Ja... Niin. Täällä on joku irtonainen jalka. Tää ei todellakaan näytä hirveän mukavalta tää paikka. Mä en tiedä mitä täällä on tehty. Hyvin todennäköisesti jotain kokeita ja mä oon varmastikin yksi. Koekaniini. Toi näyttää ihmiseltä, jolle ei tule käymään hirveän mukavasti. Hei, toi on se sama, joka piti sitä nukketeatteria tuolla alakerrassa. Joo. Se suoraan naamaa. Ja. Okei. Okay. Semmonen näytös. Yes, eli okei, okay, destroy your public records. Mitäköhän se meinaa? Mä en oo varma mitä se tarkoittaa nyt.
Mennään vaan eteenpäin ja katsotaan. Mitä jos mä jään vaan tähän, enkä mä mene mihinkään, mä vaan etenen. Mä jään vaan tähän näin, koko loppupeliksi. Mut siinä mä veikkaan, että tästä tulisi aika tylsä video. Siinä ei just mitään järkeä. Okei, eli ensimmäinen tämmönen hiding-tehtävä. Näitä on niin hirveä katsoa, kun joku pelaa ja se menee piiloon ja odottaa, että koska voi mennä eteenpäin, niin nyt kun mä oon itse tässä tilanteessa, niin tää tuntuu vielä hirveämmältä, mä en oikeesti tiedä. Sitten kun musta tuntuu, että menes nää. Menikö se niinku nyt jo ohi? Jos mä piikkaan. Okei, meni. Mut mitä jos se tulee takas? Mitä jos se tulee just silloin takas, kun mä juoksen tohon? Niin sit mä jään kiinni. Anyways, mä menen nyt. Okei, eli täällä on jotain lasia. Siihen ei kannata osua. Hyvä tietää. Eli pitää myöskin sit seurata sitä, ettei astu mihinkään lasiin. Tai muuhun vastaavaan. Se vie varmasti sitten helttiä. Ja mä en seurannut yhtään sitä, että mitä tossa maassa oli. Mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Jääks mä vaan nyt tähän vai juoksenko? Ja nyt mä otin patterin, mutta mulla on night visionit täynnä. Mä en halua tietää, että mikä tuolla odottaa mua, koska hyi. Apua. Jos mä otan tän laatikon tästä. Mä en tiedä. Mä otan tän laatikon ja sit mä vaan lähden juokseen. Mä juoksen niin nopea, kun mä vaan ikinä pystyn. Onks toi ainut ovi, mistä mä pääsen eteenpäin? Koska tästä mä en ainakaan pääse etene mihinkään. Okei, mä en näe ketään. Mut mä oon hyvin hidasta laatikon kanssa. No niin, mahtavaa. Mihin mun pitää seuraavaksi mennä? Okei, destroy your private life. Selvä. Ja no tästä vaan nyt eteenpäin. Tähän suuntaan. Mä en tiedä. Okei, mä näen hyvin ilman night visioniikin. Oh my god! Mitä mun pitää tehdä? Okei, eli kuka toi on? Mä en tiedä mitä mulle käy. Musta tuli jotenkin hullumpi. Selvä. Tuo käsi ei näytä hirveän hyvältä. Taas uusi laatikko. Mä vihaan sitä, kun musta tulee niin hidas tän kanssa. Ja mä en pysty mennä piiloon tän kanssa, eli mun pitää sit vaan oletettavasti tiputtaa tää, jos mun pitää päästä johonkin piiloon.
Jos mä vaan juoksen. Tiedättekö, jos mä vaan juoksen ja mun stamina on aivan olematon. Kato. Se meni yllättävän helposti. Mä en tiedä miksi tää meni näin helposti. Exit the trial. Kuka toi on? Mitä toi tekee? Apua! Pääsiks mä karkuun? Meks mä istumaan? Tää ei näytä ehkä järkevältä. Mutta... joo. Semmoinen. Lisää videoita. Se meni paremmin kuin mä ajattelin, mun mielestä. Pari kertaa tuli semmonen olo, että okei, jätetään tää tähän näin, että mä en pysty. Mutta meni paremmin kuin mä odotin, siis mun jotenkin taidoilla ja kun odottaa, tai siis kun huomaa, että jännittää, niin tää meni paremmin. Odotuksia paremmin. Ja, joo. Mä en oo varma, mihin mun pitää mennä, mä vaan mennyt eteenpäin. Why don't we watch something? Something to put me in the mood. Anything, my love. Is he handsome enough for you? Oh, Otto. What kind of provincial tart gets her knickers damp over beauty? What turns me on is power. That empty suit, those plastic eyes. That'll be the face of power in the media age. A smiling mask to hide an ocean of outrage. And then it's just a matter of balance, of brinksmanship. How far can you push it? How much hypocrisy can you crowd down their throats? How much trauma can the system bear while some malignant clown grins for the camera and tells our lies? It's too much. Easterman's pushing too hard. Taking too many risks. What is he thinking? Giving reagents knives. Pulling prime assets from R&D. Pulling in prime assets from Mount fucking Massive. He's tiptoeing us up to the edge of catastrophe. Adding more than the system can bear. We're going to lose control again. He's playing with fire. He's gonna burn us all. The center will not hold. What's that, love? Oh, nothing. Mere anarchy. Okei. Ei näyttänyt hirveän mukavilta ne tyypit. Sanoisinko aika ällöttäviä. You're not quite ready yet. Okei. Eli mä oletan, että on vähän niinku safety place, vai onko? Ainakin tällä hetkellä täällä tuntuu vähän turvallisemmalta kuin tuolla äskeisessä paikassa. Ja joo, eli tää on selkeästi nyt se paikka, mistä sit pääsee jatkaa ehkä muidenkin kanssa tätä. Voisin olettaa. Tää voisi olla ihan mukavampi, jos
jos sitten edetä joidenkin kavereiden kanssa, ei olisi niin yksinään tuolla. Tai sitten pelaa randomeiden kanssa, mutta mä en sitten tiedä, että tuleeko siitäkään aina hirveästi mitään, että no jos on mikki, niin sitten on helppo kommunikoida ja edetä noissa tehtävissä, mutta en mä tiedä, se olisi helpompi vaan, että jos on joku kaveri joiden kanssa sitten, tai jonka kanssa edetä. Okei, eli tää on nyt nähtävästi mun oma huone, mitä mä voin sitten muokata. Tässä on jotain kivoja koristeita. Laitetaanko me nyt vai joku tommonen söpökoira siihen, niin ai mä saan siihen 2 koristetta, no vaikka tommoset. Ja toi ei näytä hirveän kivalta. Okei, elikkä tää on nähtävästi mun oma huone, mä en tiedä. Mikä tän tarkoitus on. Mutta joo, ainakin päästiin toi alku nyt eteenpäin. Mä en odottanut, että mä pääsisin jo näin pitkälle tämmöisissä kauhupeleissä. Et voin olla siitä iloinen. Eli tää on nyt se paikka sitten, mistä mä lähden eteneen vai mitä. Täällä me pystyy tehdä loadoutteja, vaatii leveleitä ja sitten täällä on erilaisia tehtäviä. Ja täällä voi sit nähtävästi, onko tää vähän niinku joku Battle Passi, Season 6, niin täältä saa sitten auki vähän kaiken näköistä, tämmösen hienon hatun muun muassa. Ja joo, eiköhän tää riittänyt nyt tältä kertaa. Katsotaan, jos mä jatkan tätä sitten vähän myöhemmin. Mä en tiedä, mä varmasti pystyn jatkaa tätä yksin, mutta sitten mä olettaisin, että tää on ehkä tarkoitus pelaa porukassa. En tiedä, niin jos sitten katsoo, että menis tonne muiden kanssa tekemään noita tehtäviä. Se voisi olla fiksumpi ratkaisu, mutta pääsin mä näin pitkälle, ikään kuin tommosen alkututoriaalin sain tehtyä, niin edistystä. Edistystä tätä voisi jatkaa sitten myöhemmin lisää. Joo, se oli jännittävää. Kiitos kun katsoit, toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka!